almost rievuihin, voi almost rievuihin. Tänään ollaan Annin kanssa joikkailemassa Palavalaitoseen. Antti tietysti kertoo vähän tästä kirjasta ja kaikkein sen syystäkin. Suoraan sanotaan, niin tavoitteena on kirjoittaa saamelaisten Kalevala, mutta sitten toisaalta tavoitteena on tehdä se nykyaikaisesti. Ei tässä pelkästään kirjoittaa kirjaa, että tässä tehdään myös niin paljon muuta. Tämä on tämmöistä kokonaisvaltaista saamelaiskulttuurin niin esille tuomista. Ja se on hirveän hyvä, että joku viimein ottanut tämän aiheen käsiteltäväksi, että loppupeleissä ei ole ollut sillä tavalla helposti saattaa tietoa, että nyt pääsee pakeetiksi. Tämä on tarina, josta minä tykkäsin. Niin semmoinen, että mä arvasin, että se on jollain tapaa aitoa ja tulee jostain syvältä, että se on funtsannut tämän jutun. Kirja, minkä Antti on kirjoittanut, niin semmoista ei ole ollut aikaisemmin. Se on tosi tärkeää työtä, että tätä saamelaisten omaa uskoa, että sitä ei unohdeta, että sitä tuo tällä lailla tämmöisessä muodossa esille. Ja mielenkiinnolla itsekin on. Niin, kyllä pitää heti lupasta se, kun saa käsitellä. Kirja on siitä ainutlaatuinen, että tässä on piirrettyinä kuvina nämä hahmot. On mennyt varmaan tuon kirjan verran aikaa jo ihan muutama hahmon kuulumiseen. Niin ihan selvästi on alkanut hahmottua, että kuka näistä hahmoista jää parhaiten mieleen. Se on toi Stallu. Eli Stalo tai saameksi Stallu, me käytämme tätä saamenkielistä nimeä Stallua. Joo, se on varmasti semmonen, että siitä on paljon tarinoita ollut ja se on aika karski ja se on voi sanoa, että minkä nykyaikana maailma tuntee tai Suomessakin tunnetaan, niin se on nimenomaan Stalo kautta Stallu ja näistä on tarinoita kirjoitettu, mutta sitten kaikki muut on jäänyt ihan paitsi. Tämähän ei ole lempeä jättiläinen, että tämähän on kaikkea muuta kuin lempeä, että se on tämmönen pikkusen voisi kuvailla tämmöiseksi vähäälyiseksi ja tällä lailla helposti johdateltavaksi. Toisaalta se on hirveä herkkusuu ja sit se on, jos taitavasti niin, se herkuttelee ihmislapsia. Mikä se on se paikka, jonne mennään, kun langetaan loveen suurten noitien avustuksella? No, siinä on kärpäsientä kulunut tietenkin silloin ennen kuin sinne loveen on päästy. Ja itse en ole kyllä tätä kärpäsientä vielä päässyt testaamaan. En oikeastaan edes tiedä, mutta minä voisin vain kuvitella, että mitä se on sitten. Se on tämmönen varmaan syvä henkinen tila ja sitten sieltä kautta unen ja toden rajamaa ja ei sitä varmaan pysty selittämään. Kertooko tää teidän suvusta? No ei se, on meillä ollut kyllä Aikion suvussa, on ollut noitia, että on ihan viimeisimpiä 1600-luvulla joutunut noitavainojen takia tuomituksia kuolemaan. Se on ihan sinänsä paikkansa pitävä, mutta ei mulla ole mitään tämmöistä, että olisi joku tämmönen suvun tarina, mutta voihan se ollakin. Storithan on kans ollut kiellettyjä, että ne on virallisen uskonnon vastaisia. Niin, se on päässyt katkeamaan se ehkä näihin mytologia-hahmoihin liittyvä tarinan kerronta, että kristinusko on siihen voimakkaasti vaikuttanut meillä Saamenmaassa. Sanotaan esimerkiksi tämmönen, mitä saarnamiehet paljon käytti 1600-1700-luvulla Joijun synnystä. Joiku on aika ollut vaarassa kuolla moneen otteeseen, mutta suvuissa, kuten minun omassa suvussa, kaapilaisten suvussa, niin se perinne ei ole missään vaiheessa katkenut. Mutta Joiku selitettiin saarnamiesten toimesta sillä lailla, että Jumala potkas piruäijän taivaasta ja sitten kun se tippui ja ulisi, niin saamelaiset sattuu olemaan siellä alla ja kuulemaan sen äänen ja sitten ne alkoi matkimaan sitä. Siitä tuli Joiku. Tämmönen oli se selitys. Nykyaika on nykyaika ja ei meillä ole enää pelättävää tämän oman kulttuuriperinnön esille tuomisen suhteen. Me saamme joikata nykyisin ja me saamme uskoa näihin
omiin haltioihin ja jumaliin, jotka ei missään nimessä ole olleet pahoja. Ne on ollut opettavaisia hahmoja, niillä on ollut hyvä tarkoitus. Itse asiassa tämä on ollut meidän uskonto. Se ei ole pelkkää mytologia, vaan se on meidän koko luonnon usko, saamelaisten usko. Mut siis uskoitko sä lapsena, että nämä on totta nämä jutut? Ei saa viheltää. Oliko se ihan Uskoin, totta? toki uskoin. Joo, kyllähän revontulet on vaikuttava näky siellä meidän Lapin taivaalla. Että kyllä siihen niin kuin mielellään uskoo. Ja Tässä ollaan erilaisissa maailmoissa. Kannessakin on 2 maailmaa. Oikeastaan se voisit kertoa senkin, että miksi tässä on tälleen niin kuin 2-osainen kansi. vielä näistä maailmoista sen verran, että on eri maailmankäsityksiä. Puhutaan monessa paikassa myös alisesta, ylisestä ja maanpäällisestä, mutta sitten on havaittavissa, että siellä on jopa 4 ja 5 niin kuin maailman eri tilaa. Ja me yritän tässä tuoda niin kuin 5 maailmantilaa tässä Aikisaakassa esille. Ja tämä on just osa tätä fuusioimista, mitä sanoin. Nyt koen, että nyt on aika tuoda nämä koko maailman tietoisuuteen. Tästä se lähtee.